Olet syntynyt Suomessa ja Tampereella. Sieltä on aika pitkä matka tuonne. Miten oikein päädyit alun perin Yhdysvaltoihin? No, Faija sanoi, että siellä on hyvät palmut ja rannat, niin lähdettiin sinne ja matalat verot, niin mentiin sinne eka 89, oltiin siellä pari vuotta, sitten palattiin Suomeen, äiti tuli opiskelemaan ja sitten 97 vuonna päätettiin, että muutetaan sinne kunnolla. Selvä, ja nuori mies olit ja minkä ikäinen täsmälleen kun menit sinne? Mä olin 16, että sai ajokorttia. Mutta Suomen leijonahan ei unohda poikia, eli sinne taisi tulla pientä paperia täältä Suomen armeijalta, eli mitä siinä kehotettiin tekemään? No siinä kehotettiin tulla armeijaan tai vankilaan. Sitten sai kuitenkin valita USAn armeijan ja Suomen armeijan välillä. Mikä tuo valinnan teki, että Suomen armeijahan on hieman erilainen kuin aikoinaan, että se on hieman lyhyempi eikä ehkä niin rankkakaan, ja USA-armeija taas pidetään niin paljon rankempana koulutukselta. Miksi valitsit Yhdysvaltojen armeijan? No, siinä oli muutama seikka. Yksi oli, että oli paljon opintovelkoja ja se USAn armeijan rekrytteri sanoi, että joo, me maksetaan kaikki velat ja saatiin palkkaa. Ja mä olin käynyt jo biokemian yliopistot läpi ja 5 vuotta olin ollut, niin ne sanoivat, että voi vielä liittyä noihin lääkintäjoukkoihin, niin se on vähän mielekkäämpää työtä kuin joku tykistötyö tai mihin muualle mä olisin voinutkaan mennä Suomessa. Niin. Ja sitten oli se eettiset ajatukset myös, että ne sodassa, ne jotka haavoittuu ja ne uhrit, niin yleensä niille mitään sen sodan kanssa sillä tekemistä. Ja yleensä joku 18-vuotiaat sotilaat tai siviilit, että poliitikot, ne sodat on Liittyit armeijaan ja sotilaaksi, voidaksesi auttaa sodan uhreja, mutta ilmeisesti tässä ihan vissi logiikka sitten. Se on vähän kai paradoksi, että auttaako sotilaat sitten aseiden kanssa siellä. Mä uskon, että kyllä. Että siellä oli paljon siviilejä, joilla ei ollut oikeuksia ja heitä oli murhattu siellä Saddam-aikana. Ja mä uskon, että kyllä me isommassa mittapuissa autettiin. Selvä, eli liityit Yhdysvaltain armeijaan, kävit läpi tuon pahamaanisen alokaskoulutuksen, eli siellä oli varmaan samanlaisia kersantteja huutamassa kuin elokuvissa. Sen jälkeen niin ilmeisesti tuli melko välitön kutsu sitten täydennysjoukkojen mukana Irakiin, Bagdadin kuolemankolmion. Millaista tavallisen sotilaan arki on maailman väkivaltaisimmassa kaupungissa? Sama ruoka joka päivä, se on punttisali ja siltä se vähän tuntuu, mutta ei siellä, kyllä sielläkin tapetaan kai vankilassakin, että sillä on aina se pelko siitä niinku sniper-hyökkäyksissä rakentaa kampuja. Joo. Tuolla kun ollaan kaukana kotona, kaukana omaisista, paljon muurien sisällä, piikkilangat ympärillä, kuolemanvaara lähes koko ajan päällä, niin se on ilmeisesti henkisesti aika raskasta. Miten siellä nuori mies selviää tuollaisessa tilanteessa? Tuleeko siellä paljon henkisiä ongelmia sotilaille? Kyllä. Me aika paljon nähtiin, että siellä oli ihan itsemurhankin saakka. Upseerit sitten siihen päätyy. Sitten siellä oli muitakin tuollaisia psykologisia ongelmia ja jotkut sieltä lähetettiin pois. Ja kyllä se oli vaikeaa, että varsinkin niille oli perhe, lapset ja ei voinut niille kommunikoida ja ne sitten huolehtii. Ja sitten kun niille vihdoin pääsi soittaa, niin sitten ne stressasi sut ja sitten se vähän kerääntyi stressi lisää ja aika vaikea tilanne usein. Itse toimit tuolla niin lääkintäjoukoissa spesialistina E4. Mä olin eka 5 kuukautta, mutta siirrettiin Vartijaan, koska siellä ei ollutkaan laboratorioita, mihin mut oli koulutettu. Niin sen jälkeen, kun vartijahommat oli tehty, niin mut siirrettiin yhteen kenttäsairaalaan, tai se 3-sänkyisen kenttäsairaalaan, jossa mulla oli sitten vastuussa kaikki lääkistö, sitten ensiapu, kun tuli uhreja, ja sitten myös tietokonehommia, kun osasin ne. Siellä joutui lähestulkoon katsomaan kuolemaa silmästä silmään, että siellä oli rakettiiskuja ja muita, ja ilmeisesti joudut kokemaan näitä, ja helikopterit evakuoivat haavoittuneita vai kuinka?
Siellä oli, se oli ihan se aktiivisella sota-alueella, että joskus oli niin paha tilanne, että se vihollinen sai etuportit eteenkin vietyä ja haudattu pommit kesken lyötä. Sitten kun avattiin portit ja lähettiin, niin siinä sitten räjähti heti. Ja sitten tietenkin nämä rakettiiskut oli, ne on näitä sitä tekniikkaa, mitä siellä harrastetaan, että kun ei ne Yhdysvaltojen armeijalle niin suoraan pysty hyökkäämään meidän kimppuun, niin se käytetään tämmöisiä vähän pidemmän tai pituuden hyökkäystekniikoita. Suomessa melko paljon aina ajatellaan, että onko Yhdysvaltain armeija paha vai hyvä sen mukaan, kuka teillä on presidenttinä. Mutta tuolla Irakissa niin te teette aika paljon siviilien auttamista vielä, eli näiden ihan irakilaisten, tavallisten kaupunkilaisten. Mitä kaikkea siihen toimintaan liittyy? Mä uskon, että me aika pian tajuttiin se, että ei tätä sotaa voiteta sotilain, koska eihän siellä ole niinku tiettyä rintamaa ja ei vihollissotilaita näy, että näyttää siviileiltä, kunnes ne ottaa pyssyn tai pommi esiin. Ei ollut ihan niinku vanhat sodat. Niin yksi idea oli se, että pitäisi siviilien luottamus voittaa. Ja sitten siellä oli infrastruktuuri, terveydenhuollossa kokonaan romahtanut, että lääkärit oli lähtenyt maista, niin siellä ei oikein ollut terveydenhuolto ollenkaan siviileille. Niin me ajateltiin, että se olisi ehkä se paras tapa auttaa. Sen takia tehtiin monia tämmöisiä medical civilian operaatioita, milloin mentiin pelloille, kouluihin, mihin tahansa ja perustettiin siellä sitten kenttäsairaala ja sitten yleensä 3, 4 tai monta sataa potilasta. Eli tosiaan niin jopa muutama sata irakilaista saattoi saada lääkkeitä ja muita, kun te perustitte tämmöisen. Joo, ja 600 oli kai eniten, jos muistaa oikein suurin piirtein. Päivässä? Joo. Tuolla uutiskuvissa ja muissa niin aina kuullaan näistä räjähdyksistä ja toreilla ja muualla ja tienvarsipommeista ja muista. Myöskin se oli uutissa muutamia vuosia sitten, kun nuo viholliset kaappasivat 3 amerikkalaissotilasta, jotka sitten telotettiin TV-kameran edessä ja laitettiin nämä kuvat ja filmit tuonne internettiin. No se oli tietenkin stressaavaa, että ne oli vieressä prikaatista, nämä 3 kaveria, siinä myös kuoli ihan yli puoltusinaa muutakin. Että se pistää vähän miettimään, että se ei ole enää niinku teoria, niin mun henkilökohtainen ratkaisu oli se, mulla oli sitten yksi ylimääräinen luoti tuossa kynätaskussa ihan siltä varalta, jos joutuu sellaiseen tilanteeseen, että on jäämässä kiinni, niin mä ajattelin, että olisi hyvä, että on vaihtoehto, voi sitten ampua jo itsensä, tai sitten jos on todellakin rohkea sankarin hetki, niin sitten voisi ampua sen vihollisen sen viimeisellä, mutta ei sitä ennalta käsin niinku tiedä, että mitä tulee tekemään tosi paikan tullen. Että se oli se mun päätös, mitä mä tein siinä. Ja tosiaan silloin on luvattu sitten niin koulutusta lääkäriksi näin ja sait sitä odotella siellä jonkun aikaa ennen kuin sitten kaikki paperit ja muut meni. Kun ihminen on sotatoimialueella, tulee tiettyjä henkisiä ongelmia, että jos Suomen sotien jälkeen jermut palasivat rintamalta, niin sitä yöllä heitettiin herätyskelloa granaattina